kyllähän hedelmät ja vihannekset on ne asiat, millä, kaupalla, millä kaupassa pystyy erottautumaan. Et sirppi ja pulmu on samanlaista joka kaupassa, mutta hedelmät ja vihannekset on semmoinen artikkeli, millä kauppa sitten pystyy kilpailussa hyvin erottumaan toisistaan. Tässä hedelmä- ja vihanneskaupassa pitää aina muistaa vanha pelisääntö, että first in, first out. Että tavara, jos aamulla vähän koittaa tai jossakin välissä koittaa oikeasta vähän tässä tiskin tekemisessä, niin siitä jää kyllä välittömästi kiinni, että hedelmissä ja vihanneksissa ei semmoista oikotietä tunneta, että se on kyllä välittömästi sitten näkyy asiakkaalle päin. Niin, kyllä hedelmät ja vihannekset on meille ihan tärkeimpiä tai tärkein osasta tässä kaupassa, että meillä on täällä myyniosuus tässä hedelmissä ja vihanneksissa noin 15%, ja uskallan sanoa, että ollaan varmasti yksi ja Suomen suurimpia hedelmien ja vihannesten myyjiä. Ollaan tähän nyt 8 vuotta erittäin vahvasti panostettu ja panostetaan varmasti jatkossakin. Tämä on kyllä meille semmoinen elämän ja kuoleman kysymys tämä hedelmien vihannesprosessi. Henkilökuntaa meillä on tosi hyvää, että alusta saakka on tietty porukka ollut mukana ja nehän tämän käytännön duunin tekee aamusta iltaan. Ja mun mielestä meillä on tosi hyvä porukka sopivassa suhteessa, nuorempaa porukkaa ja sopivassa suhteessa kokeneempaa porukkaa. Ja kokeneet pitää huolen siitä, ettei meno yly liian kovaksi, ja nuoremmat pitää huolen siitä, että kuitenkin sitä menoa sieltä osastolta löytyy koko ajan. Meillä on tosi hyvä bändi. Kyllä kotimaisuus on ihan avainjuttu näissä hedelmissä ja vihanneksissa, että kyllä asiakkaat arvostaa Suomessa todella paljon kotimaisia kasviksia ja vihanneksia. Ehdottoman kova juttu.